No niin, nyt ollaan vähän erilaisessa ympäristössä. Jakso nelosen tiimoilta ollaan Helsingissä Nordenskjöldin kadun jäähallissa. Mika Kölli Kortilaisen aitiossa, ja tänään meillä on ilo ja kunnia esitellä meidän vieras Topi Nättinen. Tervetuloa. Kiitos paljon. Erittäin hienoa, että pääsit mukaan. Teillä on nyt tuo Liiga Pyykki podcast päässyt aika hyvään lentoon tässä alkukaudesta, niin otetaan siitäkin tuossa vielä tuonnempana vähän lisää juttua. Ja tosissaan nyt illalla JYP, tämä IFK JYP matsi, saadaan vielä katsoa täältä aitiosta käsin siitä Geberit Oylle ja Karl Johan Sandblomille. Isot kiitokset, että tämmöinen mahdollisuus meille järjestyy. Ja no Heikillä oli alasarja cornerin tiimoilta tiedotettavaa. Joo. Meillähän piti olla, meillä oli oikein hyvä idea tälle päivälle. Topo olisi päässyt ottaa siihen varmasti kantaa, mutta me soitettiin valmentajalle ja me oltiin tehty vähän töitä tuohon pohjalle ja me soitettiin tämän joukkueen valmentajalle sitten siinä ja tuli sieltä kommentti, että meidän joukkueemme ei tällä hetkellä kaipaa mediahuomiota yhtään sen enempää, että tehdäänkö silleen, että sitten kun meillä oikeasti peli kulkee, niin nyt me keskitytään tähän pelkkään pelaamiseen, että me pidetään tämä media huomioon, että tässä nyt niin kuin ihan, että keskitytään pelkkään pelaamiseen ja nyt ei niin kuin sotketa yhtään mitään tähän näin. Arvosta suunnattomasti ja kysellään tästä joukkueesta sitten, niin myöhemmin tulee lisää informaatiota, mutta saatiin tämmöinen viesti ihan suoraan ja täytyy kyllä arvostaa, että sanotaan suoraan, että ei ruveta nyt sitten hassuttelemaan yhtään kenenkään, kenenkään asioilla ja muuta, että ei muuta, mutta nyt voidaan keskittyä sitten JYPin alkukauteen ja muuhun, ja sitten näette sen Topin täällä meillä kommentoimassa, ja voidaan käydä läpi vaikka alkuun ihan nopeasti, että mikä mies on Topi Nättinen oikein? No Jyväskylästä lähtöisin on, ja... Mistäpä Jyväskylä? Jos Vaajakoskella on, niin se on aina bonus. Ei, Kortepohjasta. Se on siellä lapsuuteni viettänyt ja ala-asteen käynyt, ja jääkiekkoa tosiaan ammatikseni pelasi 27-vuotiaaksi. Nyt on 28. Tämä on toinen kausi, kun en pelaa. Ja nykyään Helsingissä asustelen kihlattuni kanssa ja pienen koiranpennun kanssa ja opiskeluhommia Turun yliopistossa täältä käsin, että se on vähän hitaammin ehkä etenee ja vähän asiantuntijahommia ja niin kuin mainittiin, niin Liiga Pyykki podcastia ja vähän juniorivalmennusta. Että aika kiireistä arkea on tällä hetkellä, mutta aika hyvin kyllä täytyy sanoa, että on toiminut siihen, että ei ole kyllä kaivannut esimerkiksi niin kuin pelaamista kauheasti. Tuo on ollut mun seuraava kysymys. Tuliko se irtaantuminen helposti sitä hommasta, kun sä päätit lopettaa? Kyllä se aika helposti sitten lopulta. Mä tiesin niin kuin ja tunsin itseni sillä tavalla, että heti pitää päästä niin kuin sitten rupesi avoimessa yliopistossa Laajasalon opiston kautta täällä Helsingissä tekee opiskeluita ja valmentaminen oli aina kiinnostanut, niin hyppäsin heti suoraan siihen, että tavallaan en nyt sano, että niinku täytin arkeni väkisin, vaan ne oli semmoisia asioita, mitä oli ehkä halunnut tehdä, että opiskelu on aina kiinnostanut, peliuran aikana sitä tehnyt, niin siinä jopa vähän unohtui se tavallaan niinku pelaaminen ja sitten tietyllä tavalla se peleuran viimeiset vuodet oli myös aika raskaat henkisesti, niin sekin ehkä vähän niin kuin helpotti sitä siirtymää, että sinne ei niin kuin jäänyt semmoista ikävää. Kuinka paljon aikaisemmin, kun ura sitten niin kuin virallisesti loppui, niin tämä ajatus lähti sulla mielessä itämään? Kyllä se varmaan muutaman vuoden siinä silleen niin kuin jollain tasolla pyöri. Silloin kun mä siirryin TPS:ään 2019, niin silloin mulla on kyllä ihan niin kuin semmoinen vahva drive siinä. Siinä oli se Saipa-kausi, joka oli vähän vaikeampi, ja sitten tuli semmoinen olo siinä Tepsi-kauden aikana, että ekaa kertaa, muistan silloin joskus tammikuussa, että olisiko tässä elämässä sit kuitenkin jotain muutakin mahdollista. Ja no siitä nyt meni sitten periaatteessa niin kuin 1,5 vuotta sitten, kun niin sanotusti virallisen päätöksen tein. Joo. Ja mikä sitä tulee nyt sitten isona? No, en tiedä. Se on mielenkiintoista. Se lätkäuralla oli kyllä, että kaikki lyötiin yhteen korttiin ja kaikki oli sen, että en tehnyt mitään muuta. Se oli unelma ja sen sain toteuttaa, niin nyt on kyllä ovet on auki. Mikä tahansa niin kuin
vie, niin kyllä mä sen mukana lähden menemään. Et nyt on niin kuin monessa paikassa virityksiä, on opiskelu, on valmennushommaa, sitten vähän noita Ylellä tee asiantuntijahommia ja tota podcastia, niin vähän niin kuin se mediapuolikin tässä lätkässä, mutta kyllä mä uskon, että jollain tasolla niin lätkän parissa kyllä ihan varmasti on, mutta en vieroksu, jos tekisin jonkun ihan toisenlaisen ratkaisun myös työuran suhteen, ja sen verran itseäni myös siinä mielessä kuuntelen, että nyt ei tarvitse niin kuin tehdäkään mitään päätöstä. Et lätkän suhteen se oli aika selvä lapsena, että sitä kohti mennään, niin nyt mä oon silleen, että nyt mä oon hetken nämä asiat kiinnostaa, ja sitten jos vuoden päästä kiinnostaa joku muu, niin sitten se on niin. Niinpä. Joo, ja varmaan minä näen ainakin sinut lätkän parissa tulevaisuudessakin. Sulla on semmoinen hyvä tekemisen meininki, juniorivalmennusta ja podcastia, ja seuraat paljon, oot tämmöinen ulospäin suuntautunut ihminen, jolla on järkevät jutut, niin en näkisi kyllä mitenkään, tai en sanota, että veikkaisin, jos minulta kysyttäisiin, että tulet kyllä tekemään pitkän uran vielä jääkiekon parissa, vaikka et enää hokkareita joka peli-ilta niin tiukalle solmikkaan. Mulle tuossa tuli semmoinen kysymys mieleen, mä oon joskus kuullut muutamalta pelaajalta, jotka on lopettanut, niin kun tavoite on ollut se, unelma on ollut se, että mä oon ammattilaisjääkiekkoilija, niin sit kun sä hyppäät siihen niin sanottuun ammattilaisuuteen, niin monelle se on ollut pettymys se ammattilaisuus. Että se on ollut semmoinen iso kupla, missä siellä eletään, ja sit se, niinku, se on ollutkin vaan semmoinen niinku, aika erittäin pieni oravanpyörä. Mikä sun tuntemus sitä hommasta on? Kyllähän siinä niinku allekirjoitan toi ihan täysin, että onhan se semmoinen kupla on todella hyvä sana, ja sä meet siihen omaan tavallaan. Oma merkitys kasvaa ehkä vähän liepa suureksi, että sun niinku itsellä huomasin, että se vaikutti niin paljon jo se jääkiekko siihen sosiaaliseenkin elämään, parisuhteeseen ja kavereiden kanssa, että kun kaikki tavallaan tehdään se urheilun, niin kuin ei siellä mitään kesälomia ole, että silloin pitää harjoitella ja silloin pitää tehdä asioita ja talvella saat koko ajan sinne kiinni, että kyllä se jääkiekko on silleen niin kuin no, se on niinku unelma-ammatti ja siellä on tosi paljon siistejä juttuja, että sä saat vaan tehdä sitä, mitä sä rakastat. Mm. Mut kyllä se tosi kuluttavaa on ja siellä on tosi paljon semmosia asioita, mitä niinku siinä arissa joutuu koko ajan. Sä koko ajan kilpailet ittees vastaan, muita vastaan. Jos esimerkiksi peliajankin suhteen, niin, tai pelipaikka, että kun sä aamulla meet hallille, sä et ole ihan varma, että onko se kokoonpano. Se on niinku todella stressaava. Et se on esimerkiksi aika siistiä lähteä niinku nyt pari kertaa viikossa vetää nuorille aamuja, että kun mä tiedän, että olen niin sanotusti kokoonpanossa, että ei tarvi miettiä, että onko mä tänään reeneissä YV:llä ja onko mä. Nämä on niinku niitä ihan pieniä semmoisia arjen selkeitä, mutta sitten sen lisäksi, että kaikki mitä sä teet, niin pitää tähdätä siihen, että sä oot parhaimmillaan niinku urheilija elämänä. Ja sitten kun itse aika vähän taipuvainen niinku siihen, että se kaikki tehdään täysillä, mitä tehdään, ja niin kyllähän se niinku itsellä keuli aika paljon yli, että kuinka tarkka oli syömisen ja levon ja harjoittelun suhteen, niin ei se kyllä enää sitten tietyissä hetkissä kauhean niinku unelma-ammatilta tuntunut, että aika puuroa ja ahdistavaa oli mennä hallille. Okay. Mä tähän väliin ihan nopeasti, mä pikkusen nostan noin, niin joku semmoinen pieni veikkaan, että nenäpuhallus tulee, leikataan tää pois. Vähän aina töpsähtää tuohon mikrofoniin. Nyt mä tiedän, minkä takia. Mä sain sun puhelinnumeron vanhalla Allulta. Ja Allulla luki puhelimessa. Mä sanoin, että onks sulla Topi Nättisen numero, niin tuli tohtori käyntikortti tuohon noin. Niin nyt mä tiedän, minkä takia se on. Aika se mitään syvä analyyttinen ensimmäinen 7 minuuttia on tässä käyty lävitteen. Että sulla on aika vahva niin toi analyysi tuosta itsestäsi, omasta osaamisesta ja jaksamisesta. Että sä niin kuin käytännössä tiedät, että mitä sä oot tehnyt, ja nuo päätökset on hyvin perusteltuja, että ei siinä varmaan hirveästi selittelyjä sitten ollut enää itselle, että kun lopetti sen peliuraan, että se on niin kuin siinä, että se on. Joo, ei todellakaan, kyllä mä olin niin kuin tosi sinut, ja mä tiesin, mihin asiat perustuu, ja on kyllä semmoinen siis innostuvainen ihminen, ja jossain asiassa vähän impulsiivinenkin, mutta kyllä noissa niin kuin isoissa asioissa elämässä, niin kuin jääkiekko-ura, mikä on niin kuin käytännössä ollut koko elämä, niin ei sitä kyllä yhdessä yössä, niin kuin, kyllä siinä piti aika pitkään niin kuin itse kuitenkin sit lopulta niin kuin pohtia sitä ja käydä ne asiat läpi, mutta sitten kun sen sisältä sen äänen kuulee, niin kyllä se on niin kuin, se on moni aina sanoo, että sit kun sua ei niin kuin
kiinnosta, niin sitten se pitää lopettaa, mutta se ongelmahan siinä, että kaikki ei vaan siltikään lopeta, kun ei tiedä mitä muuta ehkä tekisi tai on aina tottunut tekemään, mutta siitä on kyllä ylpeä itsessäni, että kuulin sen äänen itsessäni ja huomasin, että ei mua itse asiassa nyt kiinnosta niin kuin sitoa noita lenkkareita ja lähteä reenaa uutta kautta varten, niin sitten on niin kuin parempi jättää homma muille. Tuliko kertaakaan ihan rehellinen vastaus, niin semmoista oloa, että voi vitsi, kun olisi ehkä vielä pitänyt yksi kausi kattoa? No, kyllähän niitä fiiliksiä totta kai on tullut, että olisi siisti pelata, mutta ne on yllättävän, niin kuin, mä oon niin oikein odotellutkin, ne on yllättävän ohikiitäviä. Ne on semmoisia, että kun mä oon niin kuin, itse asiassa mä oon niin peleissäkin käynyt jonkun verran, varsinkin tänä syksynä enemmän, niin kun kattoo liigapelejä, niin mä niin oikein ootan ne ja yritän altistaa itseäni, että olisiko toi siistiä ja olisiko, mutta sit aika vähän tulee semmoinen, niin kuin, että YV-tä olisi siisti pyörittää ja mailaa erkata ennen peliä, mutta sitten se kaikki muu, niin kuin, että kuinka paljon se vaatii, että sä pääsit pyörittämään YV-tä, niin itse jos olisi joku semmoinen ulottuvuus, että voisi vaan hypätä suoraan kentälle, eikä tarvitsisi tehdä mitään muuta, niin sit varmaan, mutta sit kun jääkiekko ei ole vaan se peli, sehän on niinku se ihan marginaalinen osuus siitä kaikesta, niin se kaikki muu on vaan niinku niin selkeää, että siihen mä en halua enää hypätä, niin se ikä vaan jäänyt aika vähäiseksi. Mites toi, ootko käynyt mitään hönsyhommia pelaamassa, mitään hönsyhokia? No, kerran on laittanut kamat päälle kokonaisuudessa just näitten viime vuonna valmentaminen B-junnojen jäälle, niin me niinku pojat pyyti, että tuu kerran ja laita kamat päälle. Mutta se on ollut niinku ainut, että kyllä niinku jäällä tulee käytyä, mutta se on enemmän koutsaamista. En ole kyllä semmoistakaan kaivannut. Lätkä on siitä vähän ärsyttävä, että kun sulla on noi kamat ja sit sun pitää vähän niinku, en nyt vanhaa, mutta tiedän, että pitää vähän jopa niin kuin lämmitellä, että kun sinne jäälle menee, että ei haluaisi niin kuin loukkaantua höntsäjäällä ja näin poispäin, niin se on jäänyt, mutta kyllä mä uskon, että jossain vaiheessa on siisti mennä johonkin oikeasti höntsäilleen, mutta siinäkin mä vähän yritän sitä, että sitten kun se fiilis tulee tai joku kysyy ja on semmoinen olo, että hei, tonne jäälle voisi mennä, niin en mä vihaa höntsäämistä tai lätkän pelaamistakaan, mutta ei ole vaan semmoista kaipuuta. Mulla meni 15 vuotta siinä välissä. 2004 ja 2019 pistin seuraavan kerran 8-tonniset powerit jalkaan. Et se jotenkin sitten vasta tuntui siltä, että pystyi menemään. Mutta kyllä, jos lauantai-aamuna sitten joskus olen Jyväskylässä, niin otan kamat mukaan, niin menen 8 aikaan niin janoisten pakkien vuorolle. Siellä Puukin ykkösessä 8-9, minä tarjoan. Joo, pidän mielessä. Harvemmin kyllä siitä se huomaa, että ei lätkäkassi ei kyseltä varastosta kuin kerran liikahtanut, että saa olla aika ihmeellinen keissi, että se sieltä liikahtaa, mutta pidetään mielessä. Kyllä. Sitten voidaan siirtyä tähän meidän aiheeseen. Tässä on tullut hyviä juttuja, mutta tähän JYPiin. Eli kuitenkin sulla on aika vahva tuo JYP-tausta ja se on sun kasvattaja, seuraaja ja muuta. Niin millä mielellä, jos mietitään semmoista sykliä, katsotaan pari vuotta taaksepäin, niin millä mielellä sä oot katsellut JYPin toimintaa tässä? Ehkä pitää sanoa, että mulla on niinku suhde JYPi on kyllä muuttunut vuosien varrella, että mä olin niin JYP kuin voi vaan olla pienenä, että ei kyllä jäänyt yhtäkään kotipeliä varmaan 5-vuotiaasta sinne 15 ja sitten kun vielä BA-junnussakin, niin kyllä aina reenien jälkeen liigapelit jäätiin kattoon ja sitten kun lähti muualle pelaamaan, niin kyllä se suhde tietenkin luonnollisesti vaihtui, edelleen JYPiä seurasi, mutta kyllä mä nyt kun sitä on sit seurannut hieman etämmältä, se on jopa vähän helpottanut sitä seuraamista, kun ei ole niin tunne ohjaa sitä tekemistä, niin kyllähän se on niin kuin harmillista ollut seurata. Jokseenkin mä kuitenkin tämänkin analysoin, niin aika luonnollista se pieni kyykkäys tässä niin kuin on ollut. Et se oli aika raju juttu siitä 2007-2008, kun päättivät isot herrat, että tästä tehdään nyt urheilullisesti iso seura, niin olisi se ollut jännä, jos ei se olisi niinku ylikuumentunut jossain vaiheessa. Et se tietynlainen kiertokulku on mielestäni luonnollista, ja sen takia mä niinku en siitä niinku niin huolissaan tai surullisena seuraa, että JYP olisi niinku valahtanut jonnekin. Mä vakaasti uskon kyllä, että noi vuodet jää tohon. En tiedä, palataanko kuinka nopeasti sitten ihan kirkkaampaan kärkeen, mutta se niinku saattoi tehdä hyvää.
ihmiset näkee sen sillä tavalla tämä asia, että okei, kun ne oli nämä rajut vuodet, kun oli sitten tämä kultainen sukupolvi siellä. Ja sitten kun se ehkä sen, mun mielestä sen CHL-mestaruuden jälkeen, niin hiljalleen siinä alkoi se alamäki menemään näin. Niin mikä sun näkemys on, kun nyt sitä muutosta on haettu vähän niin kuin kaikilla mahdollisilla tavoilla, niin jos tämmöistä muutosta lähdetään tekemään, niin mikä sun näkemys siihen tilanteeseen on, että kannattaako muuttaa, kun tässä on aika radikaalisti aina tehty, niin kuin ensin on pyöräytetty näin, sitten pyöräytetään taas 360 astetta, vai kannattaisiko se tehdä niin kuin hitaammin? Koska mun mielestä tämä on näyttänyt jopa niin kuin tähän meikäläisen silmiin hieman sekavalta tämä toiminta. No kyllä se on munkin silmiin näyttänyt todella sekavalta, että siellä on toimitusjohtajasta, jos lähdetään, niin siellä on ollut useampi. Ja Tynikin vielä välissä palasi sinne ja päävalmentajan määrässä en pysy edes perässä, että kuinka moni on. Niin kuin, toki korona ja lomautukset ja muut vaikutti siihen, että varmaan alkuperäinen suunnitelma oli urheilutoimenjohto Holtarin aikakauden jälkeen, niin sekin on niin kuin ihan luonnollista, että siinä haetaan, niin kuin, että Viitanen on hakenut varmasti omaa niin kuin kasvuaan myös. Et tietyt ongelmat oli niin kuin tiedossa, mutta kyllähän se niin kuin nyt olisi nimenomaan tärkeää, että tämä kolmivuotinen valmennusporukan sopimus niin mentäisi niin kuin loppuun. Et nyt on niin kuin ihan sama fiilis ollut itsellä, että on yritetty kaikkia niitä tärkeimpiä tekijöitä pyöritellä ja sitten lopulta niin kuin ei oikein siitä niin kuin pelaajiston kohtaan, niin kuin jos katsoo, että minkälaisia pelaajia on ollut, niin ei ne niille urheilujohdolle tai valmentajille ollut semmoisia pelimerkkejä, millä olisi ehkä sit mitään kauheasti enempää pystynyt tekemäänkään, mutta silti ollaan vähän niin kuin oltu koko ajan huolissa. Et mun mielestä se oli aika luonnollista, että jos katsoo vaikka viime kauden kokoonpanoa, niin eihän se sijoitus oli aika lailla se, mitä varmaan, niin kuin, että ihan ylisuorituksella olisi varmaan johonkin muualle päässyt, mutta et se toivottavasti se tietynlainen sekaavuus, niin kuin mitä munkin mielestä tosi paljon ollut, niin jätettäisiin nyt taakse, että kyllä se niin kuin Jyppi kaipaa semmoista rauhoitusta. Mä tuossa pikkusen vielä takaisinpäin otan tässä, kun viime kaudella niin kuin se Jusun kausi jäi mun mielestä pikkusen irralliseksi tässä hommassa. Edeltävällä kaudella oli tietenkin korona siinä olemassa ja sitten se Jusun kausi tuohon noin, niin me ollaan Rikun kanssa monta kertaa oltu sitä mieltä, ja tämä on meidän subjektiivinen mielipide siitä asiasta, että me oltaisiin nyt Jusulle suotu se toinen kausi, koska mun mielestä se vähän aina on sitten se, että jos sä yhden kauden jotakin teet, sit sä teet seuraavalla kaudella jotakin, niin ei se toimi oikein, ei se toimi työelämässä, niin mä en tiedä sitten, että toimiiko se urheilujoukkueessakaan. Ei se toimi, mutta kyllä mulle niin kuin jälkikäteen nyt valitettavasti on semmoinen olo, että se oli tietoinen välikausi, niin kuin taloudellisesti kulut alas koronan jälkeen. Otetaan siihen joku tyyppi, se oli Jusulle eniten arvostamani valmentaja, joka mua on valmentanut ylivoimaisesti, niin hänelle hieno palkinto, mutta kyllähän vähän siellä, niinku, mikä nyt oikea termi sitten ollut, että aika niinku kuollut mies ollut siellä, että ei siellä niinku hirveästi ole ollut mahdollisuuksia vaikuttaa, ja hänenkin tavat olisi varmasti niinku vaatinut ihan vähintään 2 vuotta, mutta vähän se nyt siltä näyttää, että se sinne otettiin vaan nyt joku viemään projekti vuoden eteenpäin, ja sitten aloitetaan niinku oikeasti se uusi projekti. No joo, Jusu oli meillä keväällä haastattelussa, en tiedä, ootko kuunnellut sen? Kyllä katoin se niin ehdottomasti. Jukka siinä mainitsikin, että kyllä tuo sijoitus oli se, mitä tuolla rosterilla pystyttiin saamaan. Että sehän lähti viime kaudella syyspuoli aika hyvään lentoon. Ylisuoritettiin osittain varmaan aika paljon Kemelin ansiosta, mutta sitten se realiteetit iski vasten kasvoja. Ja tietysti se, että mihinkä Jukka heitettiin, se 4 vuoteen 5 valmentajaa, joista 5. oli Jukka, ja vanhat miehet heitettiin pihalle, otettiin juniorit tilalle, ja sitten sanotaan, että paletti oli aika sekaisin moneltakin eri osa-alueelta. Niin. Mutta nyt tosissaan toivotaan, että tuossa Jukka Rautakorpi ja Ville Nieminen saisi sitten tätä prosessia vietyä ja nyanssit hiottua niin kuin siihen kuntoon, että tästä jonkunlaista uskottavaa nousua myös urheilullisesti pystyttäisiin lähteä tekemään. Millä silmin sä oot kattonut tätä kautta tässä? Mekin tultiin taas, me ollaan koko ajan puhuttu sitä muutoksesta. Ja kohta alkaa se muutoksesta puhuminen jo itseensäkin oikein harmittamaan tässä. Niin millä tavoin sä oot nyt kattonut tätä kautta? Koska nythän meillä on semmoinen rosteri, millä pitäisi niinku ampua ehkä vähän kovempaa, mutta jätkät veti siellä teidän omassakin podcastissa tässä, niin
Mä sanoin 8-10, niin teillä oli muistaakseni, oliko 11? 10, eikö mä kyllä? 10, joo. Tai... Sä korjasit sitä, se oli huonompi alku. Mä kommentoinkin Twitterissä sulle, että... No joo. Taisi mä en itse asiassa nyt siis muista monenneksi me Jyppi laitettiin tarkalleen, mut joo. Niin millä silmillä sä oot kattonut, koska niinku, nyt on tässä puhuttu vähän aikaa siitä koko ajan prosessista ja sitten miten se prosessi etenee ja muuta, mutta kun mä oon tämmöisenä perinteisenä insinöörinä laskeskelee tässä ihan vaan noita pisteitä tuota sarjataulukosta, niin kohta joutuu nimittäin prosessiin tempaseen pikkusen pisteitä jostain, että sillä täytyy kohta ruveta ottaa kania hatusta esille. No kyllähän tämä kausi on tietenkin, tässä on paljon semmosia niinku just kaikki on räjäytetty, niin kyllä mä niinku osasin odottaa, että se ei ihan lähde vaan, että lyödään lista nimiä ja sit homma rupee toimii. Ja uudet ihmiset tulee niin kuin valmennukseen, kaikille osa-alueille valmennukseen, niin siellä muuttuu tosi paljon. Mutta kyllä mä niin kuin odotan tuolta joukkueelta, ja varmaan niin kuin esimerkiksi päävalmentaja Rautakorpi odottaa sitä, että kyllä tällä niin kuin pudotuspeleihin mennään, että et se prosessi, niin kuin, siihen saadaan jonkinlainen niin kuin tukijalka sitten niin kuin seuraaville vuosille. Mutta mulla on jotenkin kyllä sama se fiilis, että et tietenkin tämä sarjajärjestelmä ja niin paljon joukkueita, niin kaikki ei voi tavoitella ehkä rehellisesti niin kuin lähellekään niin kuin Suomen mestaruutta, ei varmaan missään urheilusarjassa niin voi tehdä. Mutta kyllä se semmoinen pelkkä osallistuminen niin harmittaa muakin, että siitä leimasta Jypin pitää ehdottomasti päästä niin kuin eroon. Ja kyllä tämä on ollut mun mielestä niin kuin yhteistyökumppaneilta ja organisaatiolta selvä viesti, että se pelkkä osallistuminen ei riitä. Mm. Niin jos se nyt ei sitten konkretisoidu, että se jäädään nyt vaikka siellä 11, niin se ei mua niin paljon sit haittaisi, jos mä niinku Jyppilasin läpi katon, verrattuna sit siihen, että jos me niinku, tai joukkue olisi vaan niinku mukana ja siellä olisi jotkut pelaajat ja ei ole mitään niinku suuntaa. Mutta siinäkin ei niinku, kyllä yleisö ja ihmiset saa myös vaatia sitä tulosta heti. Et nytkin itsekin on tällä puolella, niin omalta osaltamme niin kuin lippuja kun ostellaan ja kaikkea muuta tehdään, niin mehän maksetaan siitä touhusta ja siitä niin kuin omasta seurasta ja käytetään aikaa, niin kyllä se vaatimustaso saa, että aina ei vaan pääse sen muutoksen ja prosessin taakse piiloon, niin toivotaan, että se niin kuin leima jää nyt sitten niin kuin oikeasti sitten taakse. No miten näet, itse kun seuran kanssa aika aktiivisesti ja hallilla tulee oltua, niin viimeiset 5 peliä on nyt Jypiltä ollut puolustus. Kun katsotaan puolustuspainotteisesti, niin on ollut jo selkeästi niin kuin parempaa peliä. Että omissa ei ole soinut ihan niin paljon ja on pysytty kairaan jo vähän pisteitäkin. Niin onko nähnyt ihan harhoja vai oletko tehnyt samoja havaintoja? No kyllä mä oon samoja havaintoja tehnyt ihan numeroiden ja siitä numeroiden valossa. Ja tietenkin se tuloskin on sitä myöten parantunut. Että kyllähän omiin on koko kauden mitalla mennyt todella paljon liikaa maaleja ja jopa päässyt vähän yllättää. Tuon valmennuksen alla näin on käynyt. Et se on ehkä ollut itselle iso yllätys. Tietenkin maalivahtiosastolla on ollut aikamoista puljaamista. Siellä on, niin kuin lähtökohtaisesti pitäisi olla aina joukkueella, kyllä jos halutaan hyvin puolustaa, niin myös maalivahtipeli luotettava. Olkoon siis syy nyt sitten loukkaantumiset tai epävarmuus tai muu, mutta ei ole vaan toiminut se osasto. Niin sieltähän se lähtee pikkuhiljaa puolustuksen kautta. Ja Jyppi menestyi myös menestysvuosina sillä, että omissa ei kolissu. Se on sitä traktori-DNAta, niin se pitää kyllä valaa kuntoon. Mutta senkin mä tavallaan ymmärrän, että se otti omaa aikansa, että se ihmiset on niin kuin itsekin tosi kriittisiä tosi nopeasti, että jos puolustuspeli on nyt saatu hiottua lokakuun loppuun mennessä kuntoon, elokuun alussa aloitettu porukalla, niin kyllä se mun mielestä ihan tyydyttävä vauhtia. Joo. Otit nuo maalivahdit tuohon, niin se on myös semmoinen, mikä paljon herättää spekulaatiota tuolla Jyväskylässä, ja tietysti omassakin päässä näitä asioita tulee pyöriteltyä, niin tämä Jyväskyläläinen maalivahtipelutus, meillä on Edi, sitten meillä on siellä tuo sanopa näitä Leinonen ja Parkkinen, ja sitten me otettiin vielä Jukuri Lukosta lainaan, niin ootko kuullut mistään salaisista tietolähteistä tai ootko pystynyt itse pähkimään, että mistä tämä johtuu tämmöinen? Esimerkiksi Parkkinen ei ole päässyt aloittamaan vielä yhtään peliä. No ei ole kyllä hirveästi. Kyllähän tuostakin on itse jutellut joidenkin ihmisten kanssa, ei mitään varmaa tietoa ja pysty silleen, mutta tuossa bisneksessä itse sisällä olleena, niin kyllä Parkkisen tilanne on aika selvä, että hän on
persona non grata, että hän haluaisi varmasti itse olla muualla ja seura haluaisi, että hän olisi muualla, mutta siellä on sopimus aikoinaan tehty ja siitä maksetaan palkkaa ja vuokrat pitää maksaa, niin kyllä mä myös ymmärrän tavallaan Parkkisen tilanteen, että hän ei itse siitä väkisin pois lähde, mutta kyllä hänen urakehitykselleen niin totta kai olisi tärkeää, että pelattaisi. Ja se Jukuri-keissi, kun hän sieltä lainalle tuli, niin se oli mun mielestä aika selvä naula siihen, että, kyllä. Että häntä ei sinne maaliin laiteta ja uskon, että se ei ole rautakorven päätös sinällä, että se on jossain ylempänä se päätös tehty. Joo. Ja se, että tässä nyt sitten sinne Unnukan tielle vaan sille yhdelle miehelle, joka kyseli tämän kysymyksen, niin tässä sulle vastaus, että me ollaan itse asiassa Rikun kanssa vähän pähkitty samaan lopputulokseen tullutta asian suhteen, että hyvä, että meillä on niin kuin kolme Itämaan tietäjää tässä. Niin toki, ainahan pitää olla, mehän me emme tiedä totuutta. Me emme tiedä totuutta, mutta Itämaan tietäjät voi tässä näin. Tässä voi arvailla, se kuuluu tälle puolelle. Kyllä. Niin, kuuluu aina spekuloida, kyllä. No miten jos mietitään pakistoa nyt sitten, ja mehän ollaan nyt liputettu sen perään tässä nyt ihan koko ajan. Kerron tähän omaa mielipiteeni tähän, ja mehän ollaan niin kuin, edelleenkin ollaan sitä mieltä, että valkunnan Marttisen Jyri pitäisi ottaa gladiaattorista takaisin, ampuu hakkaamaan poikittaisella niin maali eteen siihen, ampuu pleksin kautta kiekkoa keskellä, koska nyt meillä on niin kuin semmoisia hyökkääviä puolustajia, meillähän on siinä niin kuin ihan järkyttävä määrä. Meillähän on niin kuin silleen, ja sitten niin kuin se, että siellä on Iku, no nyt alkaa pääsee kohtapuoliin ehkä omalle tasolleen. Teves, selkeästi hyökkäävä pakki. Suhonen, se on mun mielestä niin kuin enemmän puolustaja. Onhan se tietysti, tai se on jotain siitä välillä. Hyökkäjä taustainen puolustaja. Niin, hyökkäjä taustainen, mutta niin se kuitenkin puolustuspäähän tulee sieltä. Niin meillä ei semmoista niin kuin oikeasti semmoista ihan vanhan liiton kunnon semmoista pakkeja, niin ei ole siinä. Sheriffi puuttuu. Niin. Se on ihan totta. Ei, siitä ei pääse mihinkään. Se on varmaan hyvä keskustelu. Ite en ehkä niinku, varmaan siihen niinku Nolan Jonkman henkiseen ei kannata enää niinku palata pelillisesti, henkisesti. Hänethän alun perin ei kukaan varmaan odottanutkaan, että hän tuli sinne niinku pelaamisen takia sinällä, että hän tuli koppiin, hän tuli niinku hahmoksi. Niin siinä mä oon ihan samaa mieltä, että kyllä siellä pakistossa esimerkiksi vaikka Sami Nikun pakkiparina voisi olla joku tämmönen niinku. Totta kai nykylätkäs mun mielestä pitää olla vähän hybridi, että se ihan lasipakki, rännipakki, ei se enää toimi. Että pelitavat on kehittynyt, vaatimus kehittyy pelissä, kiekollisesti halutaan, että pelaajat ja pakit varsinkin pystyy peliä, ainakin itse muistaa hyökkään, että kyllä se pakki ja pakkien pelaaminen määrittää sen joukkueen hyökkäyspelaamisen. Mutta sitten kun Jyp kuitenkin taistelee joka pelissä puolustamisesta, niin kyllähän se pakiston profiili on selvästi jäänyt. En tiedä, onko siellä sitten mietitty, pyritty hankkimaan pelaajia, mutta onhan se piippuun niin kuin siltä osin jäänyt. Ja sekin, että kesken kauden tai kauden alla Teves ja Suhonen niin kuin hankittiin, niin kyllähän niin kuin selvästi haluttiin semmoista profiilipuolustaa ehkä niin kuin ylöspäin, vaikka sitten ehkä nyt vielä ei ole Tevesin kohdalla vaikka tehopisteet siellä tai puolustuspelaaminen niin kuin plus-miinuksen kannalta, niin aika kylmää rupeaa olemaan, mutta se on ehkä, mitä itsekin nostaisin, että se pakisto, jotain se kaipaa, kaipaako se ihan tämmöistä seriffiä, ei välttämättä, mutta jotain ehkä henkistä johtajaa ja vähän maltillisempaa semmoista yksinkertaisempaa pelaajaa. Mä oon vähän miettinyt, kun meillähän yksi tähän profiiliin vähän sopiva tai aika paljonkin sopiva pelaaja on Niko Seppälä. Ja ei 5 matsia on päässyt tällä kaudella pelaaja mun mielestä. 4 niistä oli erittäin hyviä ja yksi oli vielä niin kuin ihan ok. Niin se on semmoinen, mikä on myös mietityttänyt, että miksei Nikolle anneta enempää vastuuta, koska hänellä on kuitenkin se puolustuskyky ja hän on aika, sanotaan, että maalin edessä vahva pelaaja. Niin se on sellainen. Hänellä on mun mielestä niin kuin hyvät avut niin kuin fyysisesti. Hän on tosi aggressiivinen, aktiivinen, mutta ehkä se just mitä itse tuossa niin kuin pohdin, että se, mitä häneltä puuttuu, varmasti ei liity edes ikään, liittyy vaan persoonaan luonteeseen, se näkee heti, kun menee kentä. Se maltti, semmoinen, että jos yhdessä vaiheessa tapahtuu 8 eri asiaa, niin nyt mun mielestä Jyppi kaipaisi semmoista pakkeja, että se tapahtuu 2 asiaa 100% varmasti. Että jos me lyödään toi pelaaja, niin me tiedetään tasan tarkkaan, mitä me saadaan. Seppälässä on vielä ehkä mun mielestä se ongelma, että
siellä tapahtuu hyviä asioita nimenomaan siinä suhteessa, mutta sitten liikaa on epävarmuustekijöitä ja liikaa on semmoisia punaisia lippuja nousee siellä, kun hän menee. Ja sitten semmoinen maine, leima, että jos oot niin kuin ehkä jäähyherkkä pelaaja, ne ei aina edes perustu tilastoihin, mutta ne on semmoisia ihme leimoja. Niin sit valmentajat voi myös pohtia, että otetaan nyt toi, joka on vähän rauhallisempi, maltillisempi, että tosta me ehkä saatas, mutta sit se on liian räiskyvää. Niin mä ehkä koen, että se on siinä. Ja sitten jotenkin se nykylätkän vaatimus, että se kiekollisen pelaamisen pitäisi olla ehkä hieman parempi, niin sit sä saisit vähän luvan myös niinku luistaa. Niin, tavallaan, että se on vähän semmoista taiteilua. Ja sitten ehkä se, että kenet siitä sitten niinku aina tiputtaa pois. Onko siellä joku semmoinen, että halutaan ajaa tiettyjä omia puolustajia pikkuhiljaa työnimellä Aleksi Malinen? Vähän, että et jatkaako Seppälä tässä organisaatiossa? Halutaanko hänen jatkavan? Kaikki tämmöiset voi vaikuttaa. Kyllä. Aleksi Malinen täytyy sanoa sen verran siinä, että mitä tämä urakehitystä on mennyt, niin aikaisemmin 99% Malisen syötöstä, mä en karusti sanottuna, oli niitä, että yrittiin aina sen vaikeamman kautta mennä. Niin nyt on niin tällä kaudella ruvunut näkymään se, että jos sulla on tuossa noin kolme pelaajaa välissä ja sä saat sen lätyn heitettyä sinne keskulle siihen, tai kovalla keskelle, että sä voit sinne toiselle sinivillille pistää, niin, ja sulla on siinä se 2 metriä oikealle lyhyttä, niin sitä lyhyttä on ruvettu antamaan siihen. Se on nyt lämmittänyt sitä mieltä. Todellakin siis, kyllä mun mielestä ylipäätään puolustajan pelaaminen, niin kuin itsekin yritän tuolla valmennushommissa sitä, että kyllä lätkäpelissä aina kun on mahis syöttää, niin mä oon melkein sitä mieltä, että kannattaa syöttää. Että sit kun sä rupeat miettimään, että no olisiko vielä joku hienompi, parempi, niin 9 kertaa 10 sä menetät sen kiekon tai käy jotain muuta, mitä epätoivottua, että sit se ratkaisu on tosi huono, että joudut heittää päätyyn tai joudut roiskaseen keskialueelle. Kyllä melkein kun se vapaa lapaa näkyy, niin monella nuorella pakilla, joka nousee liigarinkiin, hänkin on pystynyt pelaamaan kiekolla tosi hyvin varmasti junioripeleissä dominoimaan. Ja sit se mieli on vähän semmoinen, että mun pitää näyttää näitä mun parhaita puolia. Kun sitten taas niinku valmentajathan odottaa esimerkiksi Maliselta just sitä, että 90-10, että anna 9 kertaa 10 omille, ja sitten kun homma rupeaa toimimaan, niin joskus väläyttelet. Kyllä. Ja se perus, sitä pitäisi vaan jankata. Ja sitten sinne päälle rakentuu. Niinku. Itse kamppailin aikoinaan ihan samojen asioiden kanssa. Niin, se on semmoinen taiteilijasielu, mikä elää sillä sisällä. Niin, mikä... ja semmoinen jotenkin, kun sulla on ollut junioreissa, sulla on mahdollisuus, ne onnistuu. Ja jos ne epäonnistuu, niin sua peluutetaan. Mutta sitten liigassa, jos se epäonnistuu, niin ei sua enää peluuteta. Siinä tulee joku muu. Niin. Niin, siis en ole penkityksen kannalla, mutta niin siinä sitten vaan käy. Kyllä. No mitäs miltä sä oot sitten, kun me ollaan myös kakkosen Valtteri on käynyt tuossa vähän keurulla pelaamassa, kävi Jokipoissa heittää keikkaa. Tossa, mutta sitten kun sain heti liikan näyttöpaikan, niin mun mielestä oli sitä kuuluisaa peruspeliä. Siellä taklattiin, luisteltiin, veittiin makkaraa takaperin, pelattiin ukko pois, metri syöttö viereen ja sen jälkeen vaihtoon. Mä oon niin kuin hänen kohdallaan niin kuin arvostani ja miksi mun mielestä hän on tärkeä pelaaja. Et on niin kuin, hänestä voi tulla semmoinen JYP-ydin pelaaja, niin kuin, et häneen henki löytyy just sen niin kuin taistelun peruspelaamisen. Hänessä on mun mielestä ne avut periaatteessa just se, että pystyy pelaamaan sitä niin kuin vähän kiekollisempaa peliä, että se ei ole vaan sitä, että kiekko pois ja äkkiä keskialueelle. Mutta sitten kun siellä on se niin kuin asenne, älytön tsemppi, jotenkin niin kuin tuuletetaan maaleja, niin se niin kuin näkee hänestä, että se merkkaa tosi paljon, niin kuin, että joukkue voittaa. Ja on se sitten feikkiä tai ei, mutta sitten jossain vaiheessa se rupeaa tarttumaan muihin. Että ne on myös tärkeitä pelaajia, niin kuin jotkut pelaajat on tärkeitä, että ne tulee sieltä omasta polusta, ne on myös yleisölle, ihmisille sillä hallilla tärkeitä, että tää on niinku meidän tyyppejä, meidän kasvattamia, ja tää on kulkenut tässä niinku porras kerrallaan, niin hänellä on mun mielestä profiili siihen. Ja väittäisin tässä semmoisen asian, että kun kaveri tulee vastaan kaupungilla, tervehtii kilometrin päästä, terve, miten menee, kaikki tämmöiset perusasiat kondiksessa. Sitten tulee oma poika on sinne, joka katsoo, että isi tuo Valtteri Kakkonen tuossa vieressä. Ja sitten sanoo, että terve, miten sulla menee. Just kaikki tämmöiset jutut semmoiset, että niin kuin sä sanoit sitä, että pystyt olemaan ydinpelaaja, niin tämähän kuuluu siihen. Siis niin todellakin se kuuluu just se yhteisön haltuun ottaminen, että sitten jos sä tuot... Ei kaikki ulkopuolelta olevat ole mitään palkkasotureita, mutta jos käytetään sitä termiä, niin kyllä se, että jos sä oot siinä yhteisössä ollut pitkään, sä luot suhteita, sä oot semmoinen kehe nimenomaan, siis
tosi paljonhan mekin nyt puhutaan, että mitä siellä jäällä tapahtuu, mutta lätkä ja urheiluyhteisöt ja seurat, niin totta kai se tuote siellä on tärkeä, mutta et paljon siihen perustuu siihen, että mitä siellä ulkopuolella tapahtuu. Ja niin kuin, hän on kyllä semmoinen tyyppi, että kannattaa siinä mielessä todellakin pitää kiinni. Kyllä, joo, ja kyllähän niin kuin sanoit, että ulkopuoleltakin tulee joskus no Perriin. Joo, totta kai. Kirjanjulkkarit oli tuossa erittäin pidetty Kaukalossa ja Kaukalon ulkopuolella ja ympäri Suomen kiekkoskeneen pidetty herrasmies Jonkman, vaikka oli Kaukalossa silloin, kun Remmi meni tiukalle, niin oli aika epämiellyttävä vastustajalle, mutta sitten taas Kaukalon ulkopuolella otti fanit huomioon, etenkin pienet fanit. Jakso jutella, jakso morjistella, lyö, fist pumpia. Näistähän niitä isoja pelaajia sitten nousee koko yhteisölle, mutta tietysti siinä se, että kun se on oman junioripolun kautta vielä tullut ja kaverilla pysyy vähän jalat maassa, niin sehän on vielä niin kuin arvaamattoman hiipeyhytönen. Kyllä. Hyvä esimerkki. Hyvä esimerkki siitä Kaukkosesta oli se, että mehän nauhoitettiin sinne vaan katsojille ja kuulijoille tiedoksi, että mehän nauhoitettiin kerran jo Kakkosen haastelu tässä, mutta se nauhoitus meni aivan täysin käteen, niin sitä ei voinut käyttää. Me luultiin nauhoittavamme. Kyllä siitä, niin kaveri tuli, oliko isänsä vai pappansa kyllä siihen pihammasta. Olisit soittanut mulle, niin mä olisin voinut Mäkimotista hakeusta, että tämä ei ole mikään Helsinki, mutta siinä oli isä ja pappa. Kaveri tuli itse hommas kyvit kaikki siihen, niin mun mielestä kun tämmöisen pienen podcastin kuin Hokikorren podcasti, niin joutui niin nostamaan tälleen niin Jyväskylässäkin, että liikkuu sinne, niin hattu päästä siinä hommassa jo, että niin kuin otetaan kyytiä ja tullaan hyvin nöyrästi paikalle, että ei soitella, että vitsistä jätkät hakemaan tähän näin ja muuta. Niin mä jotenkin tikkasin persoonalla heti saman tien, kun vähän aikaa oltiin keskustelussa. Kyllä. Ja kommentti siihen, että kun ilmoitettiin, että nyt meni vihkoon nauhoitukset. Ei mitään, tehdään uudestaan. Ei mitään, mennään eteenpäin. Se oli just semmoinen. No, mites mennään eteenpäin tässä näin? Meillähän on suuri nimi siellä puolustuksessa. Sami Niku, tekin olette sitä omassa liigapyykissä sitten vähän pyöritellyt tuossa, mutta meillä on pikkusen tällä hetkellä vielä pisteitä tulee. Tuleeko ehkä oikeita joukkueita vastaan? Ollaanko me nähty Nikulta niitä semmoisia suorituksia, mitä me haluttaisiin nähdä, vai onko toi niin kuin se Nikun taso? Kyllähän siellä on vielä tosi paljon varaa parantaa. Jotenkin hänen kehon kielestäkin näkee, että ei se niin kuin, kyllä se niin kuin nuoren Samin kiukuttelu on jäänyt taakse, mutta on tossa kipuilu ollut vielä niin kuin suomalaisen isomman Kaukolon pelissä ja ehkä sen oman roolin ja Jypin pelitavan, että se on aika, mitä Rautakorpikin toitottaa, jos niinku puhetta kuuntelee, niin toisteisuutta ja semmoista pyritään, että Samihan ei ole semmoinen toisteinen pelaaja, se ei ole hänen homma, että siitä tolpalta noustaan ja annetaan toivoa, että se on liike, syöttö, joku oivaltava juttu, mutta sitten kun nämä kaksi asiaa kohtaa, niin sieltä voi tulla tosi hienoja asioita. Ja sitten Samin kohdalla tietenkin puhutaan aina siitä hyökkäyspään pelaamisesta, mutta hänen pelipaikkaa edelleen puolustaa. Mm. Että kyllä hänen niinku mieluummin sit muutama tehopiste vähemmin ja se niin sanottu yleispelaaminen. Et aina kun hänet lyödään kentälle viimeisillä minuuteilla, niin myös siinä hetkessä kun johdetaan, niin niissä on mun mielestä mihin pitäisi myös keskittyä. Et ei pelkästään, että tuleeko niitä tehoja vai ei. Joo, ja kyllähän tietysti plus-miinus tilasto kertoo jotain, että tässä alkukaudessa niin aika vahvasti on niitä miinuksia vielä Samille tullut. Toki peliaikakin määrittää sen, Jyppi monta kertaa oli tappiolla ja joutui hakemaan ilman maalivahtia ja tämmöistä, ja sitten niitä kertaantuu lyhyessä ajassa ja 20 minsaa kun pelaat, niin kyllä väkisinkin tulee, mutta totta kai se jostain kertoo, että siellä on vielä parannettavaa, mutta se niin kuin ikinä mun mielestä Samin kohdalla ei niinku häntä pitäisi jotenkin katsoa niin kuin Sami Nikuna yksilönä, että ei pidä verrata nyt Vataseen tai johonkin vaan. Eric Carlson. Niin, hänen niin kuin omissa tavallaan raameissa pyrkii näkemään hänet. Et itsekin harhautuu monesti katsoa pelaaja vertaa, että onko toi yhtä hyvä kuin toi, vai mihin hän itse parhaimmillaan ja mitkä on niitä Samin juttuja. Niin on hän tietyllä tavalla niin kuin näyttävä pelaaja, mutta sitten peruspeli on kuitenkin se, mikä niinku pitäisi olla se, mitä niinku arvioidaan. Sitten ne on just sama niinku kaikilla, että sitten siihen päälle voi, niinku sen peruspelaamisen päälle voi tuoda niitä kerroksia. Kyllä. Pitäisikö sitten, onko Rikulla vielä pakkeja, josta haluaa saada tässä kommentteja, että tulee, mä voitaisiin tehdä itse asiassa sun kanssa tätä näin. Mä tässä vaiheessa halusin ehdottaa, että me ei tässä vielä joku kerta jatketa, nimittäin tämä analyysi on sen verran viiltävää tällä hetkellä, eikä aika juoksee tuossa, että jos tunteroinen vaan nauhoitetaan, niin jos siirrytään syökkäjiin. Siirrytään vaan.
Mitenkä sulla on näkynyt tämä hyökkäyskalusto? Tässähän on niinku aika paljon otettu semmoisia palkkasotureita, on otettu taitoa sinne, vähän semmoisia täsmähankintoja, mutta sitten tuntuu siltä, että turkulaisen kerry siellä edelleenkin porolta eteenpäin. Lähes oman kylän poika, niin. Savonlaina. Joo, ja Jerrylläkin oli vielä se, että kesällä vasta tehtiin se sopimus. Kyllä. En nyt sano uusi pelaaja, mutta sopimus on uusi. No, aika lailla noinhan se on mennyt, että sinne niinku varmaan paperilla ja kun sopimusjulkaisuja tuli, niin itsekin oli se, että itse on hienoja nimiä ja muuta, mutta se, että miten pelaajat saadaan pelaamaan yhteen, miten niin kuin ylivoimat toimii, mitkä roolit kenellekin tulee, niin se on kyllä ottaa todellakin aikansa. Mutta totta kai niin kuin esimerkiksi Jerryn kohdalla, niin kyllä hänen pitää johtaa, että kyllä hän mun mielestä niin kuin on ykköshyökkääjä niin kuin jo ennen kautta, että sinne niin kuin tuli isoja nimiä ja näin, mutta että hänen dynaamisuus ja semmoinen jotenkin pelin painopisteen siirtäminen, niin musta, vähän niin kuin jos Jerrystä vaan puhuu, niin et ihan sama kuka sinne olisi tullut, niin mä olisin niin kuin odottanut, että hän on silti parempi. Että hän on niin kuin se, että sitten ehkä muiden kohdalla, tuossa nyt on monta nimeä, mitä voidaan pyöritellä, mutta et kyllä se vielä vähän etsii ehkä sitä niin kuin huomaansa ja se on niin kuin välähdyksittäin tulee mun mielestä hyökkäyspelissä niin kuin hyviä hetkiä. Miten nämä, itse on Jerryä seurannut ensimmäisestä liigapelistä asti ja pitänyt miehen otteista hyvinkin paljon, niin Jerryllä on varsinkin viimeisen 3-4 vuoden aikana niin ollut taipumus, että hän tekee myös ketjukavereistaan parempia pelaajia, kun mietitään, siellä on Puustinen, tykkikausi Jerryn ketjukaverina, siellä on Rooba, sama homma, Suomela, ja edelleen Jerry vaan niin kuin petraa koko ajan. On tällä hetkellä niin kuin dominoiva Jypin tasolla ja väittäisin, että jopa koko liigan tasolla dominoiva laituri. Niin ootko samaa mieltä? Kyllä mä oon niin kuin Jerry on mun mielestä profiililtaan just semmoinen pelaaja, että todellakin tekee toista parempia ja hän on niin kuin pelaaja kyllä, kenen kanssa itse olisi esimerkiksi halunnut pelata ehdottomasti. Siinä on niin kuin edelleen täytyy, että hän on jo hyvinkin kokenut liigapelaaja sinällään, mutta vaan 24 vuotta. Mm. Et siinä on niinku prime time ihan vasta alkaa ja mä uskon, että tulee tekemään hieno uraa Euroopassa. Hänelle voi jopa olla parempi, että ei tarvi lähteä tuonne itärajan taakse, että pääsee oikeasti huippuorganisaatioihin, Sveitsiin tai Ruotsiin pelaamaan, mihin mä niinku uskon, että hänen tie nyt viimeistään nyt vie. Niin kyllä se on kyllä siisti kattoa. Peli on jotenkin hallussa ja siinä on semmoista, kun pikkupoika lähtee ulkojäälle ja homma on siistiä ja kivaa, niin se on niin kuin Jerryn pelaamista. Kyllä, mutta onko mä väärässä hirvittävän paljon, jos mä väitän, että turkulainen ei ole ratkaisukeskinen pelaaja sillä tavalla, että sitten kun pitää, niin kuin, tässä, hän tekee muista parempia, mutta siihen samaan kenttään tarvitaan semmoinen kaveri, joka pystyy tekemään maaleja. Koska se on niin kuin mun mielestä, se ei ole sillä tavalla ratkaisukeskinen, että jos on joku armoton maalintekijä, niin sehän tekee paikasta kuin paikasta niin kuin maali. Se tulee. Kyllä. Niin, mun mielestä Jerry ei ole semmoinen, vaan just tämä niinku, syöttövalikoima itse asiassa. Mä en ole kiinnittänyt siihen huomiota, mutta Riku sanoi mulle, että kiinnittäisitkö joskus Heikki semmoiseen asiaan huomiota. Koska Jerry on aliarvostettu hyökkäjä. Mitä semmoisia tietenkään seurannut ennen tätä kautta kunnolla. Mutta mun mielestä se on just silleen, että mä ruvennut miettimään sitten, että hetkinen, tässä on helvetin hyviä syöttejä. Siellä on Puustinen ollut laajalla. Puustinen on vähän piipussa tällä hetkellä ollut. Paikkoja on kyllä ollut. Mutta tarviiko Jerry sun mielestä siihen laitalle semmoisen kaveri, joka sitä luotsaa eteenpäin? Kyllä Jerry on mun mielestä niinku ennen kaikkea pelintekijä. Mä en tiedä, onko häntä niinku keretty edes tai pystytty profiloimaan. Että aina ollut vähän isompia nimiä. Että Jerry on aina ollut vähän se kolmas lenkki tai toinen lenkki silloin, kun Jypillä oli niinku kovat rosterit. Nyt hän on niinku ottanut se ykköshepan paikan. Ja kyllä mun mielestä niinku tehopisteiden rakentuminenkin, että kuinka paljon syöttöjä versus maaleja tulee, niin se kertoo häneen. Ja mun mielestä hänen niin kuin kohdallaan se, esimerkiksi se päätyviivan takana, niin kyllä se, kun se säde on niin pieni, se on niin kuin sama kuin jollain Iikka Kangasniemellä, että sä pääset niin nopeasti, hänkin on joutunut keksiä keinot pienestä asti, ja sitten just niin kuin antaa niitä ovelia syöttöjä, ja totta kai niin kuin varmasti hänkin niin kuin haluaa tehdä maaleja, ei näin poispäin, mutta jotenkin hänen pelistä myös näkee, että on siisti niin kuin syöttää. Luulen, että hän saa aika paljon siitä tyydytystä, niin, kyllä se on semmoisen, että sä annat jonkun monta kertaa semmoinen, että hän lähtee sen maalin taakse ja sitten antaakin sen sieltä niin kuin tavallaan. Et
maalivahti liikahtaa ja se antaakin sen sieltä niin kuin toiselta kulmalta, niin, niin sanotusti sitä etukulmalta takaisin. Ja niin kuin viimeistikin maalinkin siitä, että lähti siitä tilanteesta, hän itse laittoi sen kiekon. Tuommoisia niin kuin pieniä ovelia, mitä mä arvostan niin kuin tosi paljon, että mun mielestä joku läpisyötön antaminen, totta kai se on upea, mutta semmoiset niin kuin ihan pienet siirrot, ihan pienet kiekon irrotukset, vähän kaverille parempaan paikkaan, niin ne vaatii, niin kuin, enkä sano, etteikö läpisyöttö vaatisi pelisilmää, mutta niin kuin, niitä mä niin kuin arvostan tosi paljon. Ja sitten se liike on niin älytön, että mun mielestä se pystyy niin kuin sillä liikkeellä. Mä itse arvostan näitä neloskentän miehiä kaikista eniten aina siinä, että kun mä oon miettinyt tämän jääkiekkohan matematiikkaa siinä, että jos sä imeet enemmän kuin yhden pelaajan itseäsi kiinni, niin muilla on silloin ylivoimatilanne. Mutta Jere pystyy sillä omalla liikkeellä tekemään sen tilaa, että se imee itsensä yhden pelaajan kiinni, toinen joutuu tulee aistuvasti ottamaan itsensä sen lähemmäs ja silloin siihen taakse muodostuu se tila, mihin se syöttöpaikka muodostuu. Todellakin se on mun mielestä aliarvostettu taito, se kiekon pitäminen ja kiekon suojaaminen. Se, jos katsoo kansainvälisiä pelejä, mihin taso nousee, niin siis yksinkertainen taito, kiekon suojaaminen, kiekossa pysyminen. Sä tuut alueelle, joudut sä luopuu, riistetäänkö sulta, niin kyllä jos kiekko menee päätyyn, niin jos itse mietitte jääkiekkoa kattona, niin kyllä te aika nopeasti tiedät, että nyt se meni tolle pelaajalle. No ei hitsi, että kohta me sen menetetään. Jos se menee Jerrylle, niin ei tule kyllä semmoinen olo, että kiekko niin kuin menetettäisiin. Joo, niin, MM-tasolla Härski Hartikainen on vastaava niin, esimerkki. Niin, juuri tämmöinen, että sä tiedät, että tonne se menee, ei meillä mitään hätää. Jos mennään sitten näihin muihin hyökkäyskalustoon tässä, jos tätä mietitään vähän eteenpäin, niin tässä on, keneltä sä ottaisit tästä Jypin kalustosta nyt ihan selkeästi enemmän? Täällähän Puustinen mainittiin, ehkä se nyt sanoi, mä sanoin sen ääneen tässä näin, mutta niin, onko sulla semmoisia, jotka on niinku selkeitä semmoisia pettymyksiä ollut, ja sitten selkeitä, että okei, Jerry on ollut omalla, tai semmoinen niinku aikalla omassa kastissa, mutta selkeitä onnistujia? Ehkä mä Puustisen kohdalla, niinku, jos nopeasti häneen, niin hän on mun mielestä kuitenkin sitten niinku keskiarvollisesti ihan hyvin tehnyt tehopisteitä, ja maaleja rupeaa varmasti myös. Niitä tulee ketsuppipullon omaisesti myös hänelle, mutta hän ei enää ole, niin kun, on vähän vaikeammat kaudet, että taas sen niin kun hyvän flow löytäminen, että viimeksi kun hän Jyväskylässä oli, niin homma toimi ja ihmisten odotukset on luotu siihen, että 30 maalia, että kyllä jos hän tekee niin kun 18-20 maalia, niin se on jo huippukausi ja siinä tahdissa hän on, mutta samaa mieltä, että kyllä siellä niin kun varaa hänellä on parantaa, mutta odotuksia mä en hänenkään kohdalla nostaisi just siihen, että kyllä hänenkin roolia mun mielestä niin kuin pitää olla myös esimerkiksi kopissa ja näin poispäin. Mutta kyllä mä niin kuin, Kemel on mun mielestä mielenkiintoinen, koska tietenkin aina niin kuin pitää asioita ansaita, että kenen kanssa esimerkiksi pelaat, mutta kyllä hän niin kuin pelaa profiililtaan täysin erilaisten pelaajien kanssa, mitkä hänen peliään niin kuin tukisi kiekollisesti, että hän ei, niin kuin, ei hän saa semmoisia syöttöjä. Ja mä en tiedä, että toimisiko se välttämättä kollektiivisesti, että Kemel pelaisi turkulaisen kanssa. Plätser vaikka kesken. Niin, että et se voisi olla sitten niin kuin hyökkäyssuuntaan ehkä vähän liian painottunut ketju, ja siinä ei olisi ehkä semmoista, mutta et, hän joutuu mun mielestä niin kuin hiihtää siellä kentällä. Niin kuin, hän kuntoluistelee siellä 12 minuuttia illassa ja mitään ei tapaa, mutta mä en niin kuin pelkästään hänen kohdalla syyttä sitä, että hän itse olisi pelannut huonosti. Hänen profiilihan on sitä, hän etsii vielä itseään pelaajana. Hän etsii itseään, että kuinka paljon syöttää, milloin laukoo, sooloilenko mä. Et siellä on ihan älyttömästi vielä semmoista niin kuin kiekollista vastuuta, pelin luvullisia niin kuin joutuu seisoviin tilanteisiin tosi paljon, ei ole semmoista dynaamista vauhtia. Et paljon on häneenkin kohdallaan, mutta hän on taas semmoinen, että mä uskon, että se on vähän sen profiilin pelaaja, että sille pitäisi pikkusen antaa enemmän niin kuin ketjukavereiden kautta, jotta me nostetaan sitä tasoa, kun hän ei ole mun mielestä semmoinen vielä todellakaan semmoinen, että tekee ketjukavereista, ainakaan tällä hetkellä parempia. Tänään on tässä näin kolmos kenttä, Salonen, Wiedgren, Kemel, Peltola, Ottavainen puolustaa. Niin, jos nyt hyökkäys, Salosella ei yhtään tehopistettä tällä kaudella, Wiedgrenillä ei yhtään syöttöpistettä, mistä Jakim Kemel tekee maaleja, one timer yhdellä kosketuksella. Niin, YV. Niin, no YV, mutta jos 5-5 pelissä keskellä pelaa pelaaja, joka ei ole yhtään syöttänyt. Nyt ei ole siis todellakaan, että mä niinku en arvostaisi Wiedgrenia tai Salosta. Heillä on oma rooli, heidät on hankittu
Salonen on hankittu sinne tavallaan rotaatiopelaajaksi. Widgren on mun mielestä täyttänyt oman roolinsa todella hyvin. Kyllä. Hän on koko uransa perustunut siihen, että hänellä ei ole syöttöpiste. Hän tekee alivoimamaaleja, hän rouhii, hän tuo koppiin energiaa. Mutta onko hänen paikkansa? Se voisi olla Kemelin kanssa, mutta sitten mä ehkä sinne toiseen laitaan toisen jonkun, joka pystyisi peliä myös vähän tekemään. Mutta kun kaikkea ei voi saada ja Kemelin kohdallakaan, niin ei meidän pidä kiirehtiä. Hän on todella nuori. Mm. Et se voi tehdä myös hyvää, että joutuu kohtaan vastoinkäymisiä ja peli ei joka ilta luista. Plättiä kaavailtiin siihen, koska Plättihan on semmoinen toisaalta klassinen sentteri, hyvä aloittaja, mutta sitten nyt Plätillä on kyllä nyt mun mielestä tämä ei ole oikein. Se ei ole löytänyt millään tavalla joukkueesta paikkaa. Se on pelannut 13 hyökkäin, se on ollut laidassa keskellä, ykkösen keskellä. Nelosen keskellä. Ja nyt tänään ei ole kokoonpanossa ollenkaan. Joo, hyvin tämmöinen perinteinen väliinputoaja. CV oli ehkä, tai on ihan siis maaginen, on upea ura, mutta kyllä se niin kuin paras ja terävin kärki on niin kuin kulutettu sieltä pois, mutta olisin odottanut, että hän olisi ottanut vaikka sen nelosentterin tai kolmosentterin semmoisen niin kuin vahvan yleispelaamisen roolin, mutta nyt niin kuin jotenkin tuntuu, että ei niin kuin siihenkään oikein löydä semmoista niin kuin. Hänhän on viimeisen päälle ammattilainen ja varmasti asioita pyrkii hoitaa kunnolla, mutta joillekin pelaajille joskus vaan käy niin, että se oma paikka vähän katoaa ja sitten se niin kuin, tässäkin voi vähän sille aina itse rähen vähän taas pidemmälle, että sitten ajetaan mieluummin niitä, joilla on pidempi sopimus ja luotetaan niihin, kun et väkisin nyt niin kuin otetaan, mutta sitten taas hän on semmoinen pelaaja, että jos mennäänkin vaikka sääliplayereihin, niin hän voi olla niissä niin kuin, tai päästään ihan puoliväli eri asti, niin sitten hän voi olla taas semmoinen pelaaja, että se on ihan eri maailmasta. Niinpä, kovinkin arvokas saattaa niin, olla sitten. Sitten tämmöinen perus runkosarjan puurtaminen, kyllähänkin on tuossa KHL puurtanut niin kauan, että kyllä se on ihan inhimillistä, että ihan jokainen Vaasan vierasottelu ei ole niinku ihan niin kiimasena. Tykkipeli. Niin. Mutta toisaalta kun joukkueen urheilusta on kyse, niin se on ihan sama mikä se sun CV tai se päivän kunto määrittää. No. Mitäs muita hyökkäjiä tulee? Tässä on niin viiltävää analyysiä nyt, että nyt antaa, silloin kun flow on päällä, niin annetaan mennä. Niin, taotaan kun rauta on kuuma. Niin joo, se on. Ei, se on kyllä mukava tälleen, kun on pelaajahistoria, että sitten jos tässä on niin kuin valmentajahistoria, niin varmaan puhutaan jostain kollektiiveista, mutta Plätseri on mun mielestä varmaan esimerkiksi niin kuin täyttänyt sen roolin suunnilleen, mitä on niin kuin odotettu. Et parhaimmillaan pystyy tekemään lähemmäs 40 pistettä, mutta mun odotukset oli jotain 25-30 pistettä ja semmonen niinku suht perusvarma tuo jonkin sortin kulttuuria siitä niinku Tapparasta toivottavasti mukana ja Rautakorvalle tuttu pelaaja, niin hän on niinku mun mielestä täyttänyt sen roolin todella hyvin. Sitten ehkä just siellä niinku, mä en tiedä just niinku vaikka jos niinku Widgreniä ja Bettmania nyt miettii tämmöisenä niinku duona, jotka tuli tavallaan selkeästi niinku tosi roolitetusti, niin välillä ehkä tulee vähän semmoinen olo niinku Bettmanin kohdalla. Widgren on mun mielestä täyttänyt Bettmanin kohdalla. Odottiko hän ehkä itse vähän enemmän? Odottiko hän vähän isompaa roolia? Odottiko, että hän tekisi vähän enemmän pisteitä? Että tavallaan sillä Lukossa oli se, että sit kun siirryn tietkö toiselle paikkakunnalle, niin sit mä otan sen stepiin. Koska hän on mun mielestä on vähän parempi kiekollinen pelaaja, mitä ehkä niinku tehopisteet. Hänen vahvuus on tosi vahva luistelu, tosi vahva kamppailu. Hän täyttää sen roolinsa, mutta välillä niinku näkee, että se ei ole ihan semmoista niinku lennokasta jotenkin. Toki se menee myös vähän joukkueen mukana. Tämä on semmoinen asia, mistä mä oon tismalleen samaa mieltä. Mutta nyt kun sitten tässä alkukaudesta ne pelutti sitä kenttää, kun tämä ketjurallihan on ihan omaa luokkaansa ollut tässä näin. Se on semmoinen, niin, tiettäkö, se lottokone. Lotto, niin just. Mutta niin kuin, minkä takia sitten se just niin kuin meillä on tommoinen niin sanottu neloskenttä, mikä oli erittäin toimiva ja toimi, niin se oli kaksi peliä yhdessä. Ja sitten sen jälkeen ne hajotettiin ne jätkät, niin kuin tämä urheilutoimitusjohtaja Mikko Toivonen kävi kertomaan meidän podcastissa, että
jokainen, me tiedetään mitä ne tuo niihin kenttiin ja niitä voidaan myös siihen laittaa eri ketjuihin, mutta mä sitä mietin tässä, että minkä helvetin takia me ruvetaan nyt sitten niin kuin hajottamaan toimivaa kokonaisuutta. Se, että jos sulla on siinä se Braden Christopher keskellä, joka hymyilee kuin oikeasti pieni lapsi siellä kentällä, painaa hyvällä asenteella ja sitten sulla on siellä Batmanin laajassa, joka oli parhaimmillaan heti alkukaudesta ja Vigreen toisella puolella ja niillä oli, se oli mun mielestä roolitettu hyvin se kenttä. Joo, siis se ehjäähän ei kannata korjata, mutta sitten kun itse aina pohtii noissa tai yrittää löytää niitä syitä, niin mä veikkaan esimerkiksi, että Christopheria niin kuin halutaan, tai nyt kun sen näkee, niin Christopherhan ja Gardinerhan niin kuin väkisin, heidät pusketaan niin kuin väkisin siinä, että se peli rupeaa, niin kuin roopa kuuluu tähän samaan kastiin, että Rautakorpen tämmöinen niin kuin vanhan liito, että teidät on hommattu tuohon, teillä on tämmöinen palkka, yhdellä on C-rinnassa, niin ei teitä siitä siirretä, että sit muut pelaajat niin kuin liikkuu. Musta Rautakorvesta aikoina oli Joonas Vihko ja voisiko ollut Janne Laakkonen tai Ville Viitalo, oli kerhossa ja silloin kun Rautakorpi, niin ne oli sit vähän miettinyt 20 pelin jälkeen, että milloinhan niin kuin meidät siirretään sivuun, että tää on ihan kauheeta, että ei meillä lähettää touhu niin kuin yhtään, että YV ei kulje. Sitten oli vähän niin kuin pitänyt palaveria ja sitten Rautakorpi oli vaan sanonut, että hei, no, mihin teidät on hommattu? Että kenet muut mä tuohon laitan. Että ei meillä ole varaa ostaa uusia, ei Jypillä varmasti ihan hirveästi ole varaa ostaa. Nyt on rahat laitettu tähän. Sitten on vaan pakko. Että sitten olisi niinku, tavallaan se ketjuruletti on pyörinyt, mutta se on pyörinyt niillä osilla, millä se on niinku mahdollista. Että sitten ne olisi tietysti, että esimerkiksi Roopalle maksetaan varmaan tosi kova palkka, se on rinnassa odotuksen kovaa. Vaikka se ei nyt konkretisoidu millään tavalla, niin ei häntä oteta sieltä pois, koska siinä on se, että se voi konkretisoitua, ja sitten jos se otettaisiin pois, niin se koko kohesio tavallaan semmoinen, että sitten mieluummin tälleen niinku suoraan sanottuna Mikko Petmanilla ja Aaron Wigrenillä on paha mieli, kuin että Gardinerilla, Christopherilla tai Roopalla on paha mieli. Mites nyt kun otettiin Gardiner ja Christopher, miten näkisit heidän tämän kauden suoritukset peilattuna viime kautta? Gardiner on kyllä, jos hänestä ottaa, niin hyvin mielenkiintoinen pelaaja. Viime kaudella kun tuli, niin oli just semmoinen, että tässä on niin kuin klassinen sniperi. Että voi tulla 1-25 maalia. Nyt se meni sinne niin kuin lähemmäs 2-5. Tuli tännekin suureen punaiseen sitten ja pelasi hyvin. Mutta on kyllä niin kuin jotenkin hämmentävän vanhan liiton tyyppi sitten niin kuin siinä maalintekopuolessa. Vaikka on ehkä monipuolisempi pelaaja, mitä tehopisteet antaa ymmärtää, mutta kyllä hänen rooli on selvästi, että maaleja tehdään ja lauotaan. Christopher ainakin on mun mielestä vähän rauhoittunut. Semmoinen turha öyhötys on jäänyt pois. En tiedä, onko se valmennuksen toimesta. Ei tarvitse enää näyttää, että kuka on niin kuin suurin kurko tässä kaupungissa ja tässä joukkueessa. Vähän malttanut, mutta siellä on se mahdollisuus räiskyä tarvittaessa. Heillä on niin kuin aika tasainen semmoinen suoritustaso, mutta jos Jyppi haluaa pudotuspeleihin, niin kyllähän tämän kaksikon pitää niin kuin ottaa vielä muutama steppi ylöspäin. Mä itse näkisin ehkä Christopherin tämän rauhoittumisen sen takaa, että olisiko viime kausi ollut vaan niin turhauttava, kun tiedettiin jo, että ei, tästä ei niin kuin jatkoon mennä, tapahtuu mitä ja hyvänsä. Ilmeisesti se sisällä se toiminta on ollut myös aika kaaosta. Siellä on ollut aika vaikeaa niin kuin sisällä ja se on purkautunut erilaisina niin kuin varmasti siellä kentällä nimenomaan se, että ei ole kauhean tyytyväisiä joukkueen toimintaan tai siihen arkitekemiseen. Kyllä. Kerätään vielä yksi hyökkäjä ottaa tuolla pukkaa kohta peliä päälle, niin mikä olisi vielä semmoinen nosto sulla, mikä tulisi mieleen tässä? No, kyllä mun mielestä aika hyvin niin kuin käytiin toi läpi. Ei, niin kuin tärkeimmät pelaajat mun mielestä, se Jypi niin kuin toi kärki. Ehkä mä niinku Roopasta ottaisin nyt hänestä niinku kiinni, että hänen kohdallaan vähän niinku Puustisen kohdalla ne odotukset oli ehkä vähän liian kovat, että jo viime kausi oli haastava ja vaikea, että sieltä sitten yhtäkkiä napsauttaa se, ja sitten tavallaan silloin kun hän teki 30 maalia paineettomassa tilassa, että joukkueen niinku vaan selviytyi siellä kaukalossa ja oli niinku koronakausi ja kaikkea muuta. Se on tosi erilainen lähtökohta, että nyt on niinku odotukset ollut myös aika kovat, mutta sitten taas niinku tälleen tosi raakasti sanottuna, niin kyllähän numeroita pitää silti ruveta tulemaan, että peliaika on semmoinen ja
rooli on semmoinen. Rooli on semmoinen ja sulla on kaavailtu niitä asioita, mutta hän on sitten taas myös esimerkiksi yhteisölle niin täysin oikea valinta kapteeniksi. Hän on niinku semmoinen niinku hahmo kyllä. siinä yhteisössä, että sitä mä niinku arvostan todella paljon ja vaikka ne tehopisteet on jäänyt piippuun, niin se ei jää kyllä yhtään piippuun se tekeminen siellä kentällä, että hänen kohdallaan malttia ja ymmärrystä, että hänen roolinsa on paljon isompi kuin tehopisteet. Kyllä. Ruvetaan tässä lopettelemaan hiljalleen. Meidän täytyy tähän loppuun kysyä sulta vielä, kuka on niin koko ajan. Jos puhutaan, niin Jerry Turkulainenhan on meidän mielestä varmasti se Jypin paras pelaaja tähän syksyn liigakaudelle. Miten koko SM-liiga? Paha kysymys. Kyllä mä niinku... Mä vastaan nyt vähän niinku... Näihin aina vastataan joku... hyökkää tai mä oon nähnyt nyt niinku Lukon pelejä, niin mä sanon Jackie Doolin. Mä sanon maalivahin. Joo, oikein. Aika kova veto, mutta ei me kyllä kauas totuudesta. Ei me. Kyllä, mutta itsellä me ei joku ottaa vähän takaisinpäin tässä, kun me viimeksi kehuttiin tuo... Hyökkäjistä puhuttiin viimeksi. Niin, ja Aaltosta ja muuta, mutta kyllä mun mielestä niin Revo Hakulinen jotenkin vanhoilla päivillä vielä. Se on kuitenkin yli 30 jätkä. Sieltä Tuton kautta ponnistanut tuonne Rauman Lukkoon. Ja sitten kun se Lukko jää aina multa vähän tuonne Unholaan, niin muutenkin niin Virtanen toista kautta menee vähän erilainen pelityyli ja muuta, niin mun mielestä kyllä mä nyt korjataan siihen, että kyllä ehkä se liigan paras pelaaja minun mielestä kuitenkin on se, että se Revo Hakulinen. Joo, kyllä siinä on niinku homma raiteillaan ja se on semmoista niinku oikein flow-pelaamista, mutta itse aina vähän menee vähän vastakarvaan. Niin kannattaa mennäkin. Niin. Miten Ritke? No ei, kyllä mä näihin yhdyn ja tossa kun katsoo, meillä on nyt tunti purkissa ja meillä rupeaa tähän aition tulemaan kohta lisää porukkaa ja pelilämmittelyt on jo käynnissä ja meidän piti kölliäkin yrittää keritä tässä haastatella, mutta se joudutaan varmaan siirtämään seuraavaan kertaan ja jos Topille saa ehdottaa sitä, että vaikka tuossa kevään puolella, jos aikataulut ja lokaatiot järjestyy, niin vedetään toinen tämmöinen, sulta tuli nimittäin sen verran hyvää analyysiä tässä. Ehdottomasti. Me täällä jää vielä nimittäin liigasta sitten taas aika monta kysymystä vielä kysymättä, niin joskus vaikka helmi-maaliskuussa, kun kevätaurinko rupeaa lämmittämään räystäitä, niin otetaan uusi veto. Ja Mika Kortilainen otetaan kyllä sitten omana vieraanaan. Joo, kyllä Köllikin kannattaa omaan jaksoonsa. Häneltä varmasti tulee ihan kyllä. Hyvää tarinaa. Kyllä, on sen verran vahvaa tekemistä ollut ensin IFK:ssa ja sitten vielä maajoukkueen toimihenkilönä. Että kyllä ehdottomasti pitää miehen ajatukset narulle saada. Mutta lyhyen tästä homma pakettiin. Ehditään kattoon lämmittelyjen loput ja kohti tippuu kiekko jäähän. Mites tänään käy IFK JYP? 2-3. Eli JYP hakee tiukan voito. Saattaa jopa mennä niin kuin 60 yli. Alle 5,5 maalia. No, kyllä se raapustetaan lapulla. Joo, ei. Tämä oli varmaan meidän rauhallisin jakso ikinä, kun äijä semmoinen rauhallisen analyyttinen. Niin Hyvä. Ei muuta kuin pistään purkkiin tässä, että kun rupeaa vierailla tulemaan sisälle. Kiitoksia vaan Toppoja. Kiitos paljon. Kiitoksia erittäin paljon. Kiitoksia kuulijoille ja katsojille. Kyllä. Yes. Ja Geberit Oy, Karl-Juhan Sandblom. Kiitoksia. Kiitoksia.